Hey, hey people, Vämä here. Yes, lähdäs käymään Shurilainissa vähän sniputtamassa. Ja saman tien tehdään tällaisia päätöksiä, mitkä vaikuttaa positiivisesti meidän elämään. Elikkä sitä lahdattiin skävi, sieltä lahdattiin toinen skävi. Oh hell yeah, dude. Mutta tämän raidin pointtina olisi löytää MP133 luokan haulikoita. Onko meillä enempää skävejä täällä? Mä en oo kattonut mun reppua edes vielä. Sieltä löytyy pandake. Ja all right, hyvä. Let's reload. Mä en pääse ton skävi snipun käsiks. Haha. Mutta mä voin käydä tsekkaamassa ton tyypin tuolla vasemmalla. Tosi outo, että siellä oli skävi. Se voisi ehkä olla ollut pelaaja skävi. Mutta ne on muokannut sitä, mitenkä skävit liikkuu näissä. Oh. Fuck you. Ne on tehnyt muokkauksia siihen, mitä skävit kantaa, missä ne liikkuu, bla bla bla. Taisin mainita sitä jo aikaisemminkin. Mitenkä teillä menee? Mulla menee ihan hyvin. Mä justiinsa heräsin, kello on 16.52. Tuli vähän valvottua, pelasin vähän personaa. Ajattelin, että jatkan personaa nyt, että saasinkin tuhottua pois alta, niin voi keskittyä muihin peleihin. Mutta Tarkov kutsui mua hyvin nopeasti. Ja sitten kun mä huomasin, että mulla oli mosin, snipun mosini tällä skävillä, niin hitto, pakkohan se on tilanteeseen tarttua. Käydäs katsomassa toi skävi, mikä me ammuttiin. Oisko sillä MP133, miten ois? Mihin se kaatu? Minne mä lahtasin se tossa? Silloin MP153, voi paska. Ei ihan sitä mitä tarvii, mutta hei, parempi reppu kyllä. Satanolla... Mitä? Oo! Okei, okay, mä tu... Oo, hei, tästä tuli hyvä raidi nytte, mä tarvin ton. Saanko mä tän haulikon? En. Otas, noin. Kavaan, anna mulle jotain hyvää. Okei, no superformances lukeja vielä. Näillä pystyy osumaan. Yes, medkitti. Okei, hei. Jep, tästä raidista ei tullut tän monimutkaisempi. Nyt me halutaan täältä pois. Mistä me päästään pois? Svetli dead end. Elikkä meidän pitää lähteä skävirikkaalle alueelle, voi veljet. Kyllä, tää oli hyvä. Tää oli hyvä setti. Nyt pitää vaan selvitä hengissä. Toi avain nimittäin aikaisemmissa vaipeissa, tota tarvii yhteen ihan siis alkupuolen täski. Toi avain on ennen ollut, joko sä oot ostanut sen päälle 100 000 tuolta flea marketista, tai sitten sun on pitänyt tehdä ihan hölmö trade sitä varten tolle lääkärille. Se, että se löytyi nytte skävin taskusta, on once in a lifetime. Tietenkin voi olla, että ne on nostanut sen spawn reittiä. Mutta ei mietitä sitä. Mietitään vaan, että mä voitin lotossa justiinsa. Tuolla on kyllä noita 1 tai 2 luuttipaikkaa, mitkä olisi kiva tsekata nyt, kun repussakin on tilaa. Mutta mun pitää olla varovainen, kun mä meen sinne. Satana, heinäsirkat ja kalkkarokärmeet. Hisisee täällä. Onks täällä olla täyteen? On hyvä. Tää on nyt meidän lähitaisteluase, tää haulikko. Obviously. Ja tämä on sitten, millä zoomaillaan kauan se katsotaan, että onko siellä paha. Tuo saattaa olla pelaaja. Liikutaan välittömästi. Miten meninkään taas ampumaan ohi? Ois pitänyt vähän enemmän oikealle tähätä. On meillä siinäkin tarkkaampuja, niin. Se, että jos se on pelaaja, niin tästä voi tulla ihan saatanan kinkkinen tilanne.
No ainakaan nyt en ole menossa sinne luuttipaikalle. Se on sama kuin mä maalaisin isolla maalin selkään ja pistäisin neonkyltin, että tule tänne ja ammu, saatana. Sillä ei näyttänyt olevan erityisen... Ei sillä mun mielestä ollut edes kypärää. Mikä meidän me voidaan vaan facetappaa se tällä. Minneköhän se oikein perääntyy? Se saattoi jopa koukata tonne oikealle, niinku hänen perspektiivistään. Vielä hauskempaa on se, että jos toi ääni on peräisin siitä, että se juosi ja törmäsi johonkin toiseen. Ei, tossa oli Snipu. Toi oli Mosin, mikä just ampui. Ja mun mielestä silloin oli Mosini. Joo, kato, se oli käynyt katsomassa nämä. Se on pelaaja. Mun ei pitäisi tehdä näin. Mun pitäisi vaan mennä. Mulla on tärkeä avain mukana, en mä yhtään syvemmälle en enää sormeani tunge, muuten tulee verta. Tämmönen kiva virkistävä metsäreissu. Kesä tuoksuu. Välillä vähän pysähtyy kuuntelemaan, että puhuuko puskat meistä paskaa. Tarkovissa joskus tulee se, että kun sä alat kuuntelemaan ihan liian tarkkaa sun ympäristöä, niin sä sekoitat välillä sun oman hahmon ääniä vihollisen ääniksi. Koska nämä varusteethan kaikki hinkkaa ja hiertää ja kolisee, rapisee. Se on tapa, mistä ei oikein... Mä en oikein pääse irti siitä. Etenkin kun mulla on nyt taas nämä paskahelvetti kuulokkeet. Mä pikkasen muokkasin mun ääniasetuksia, niin mun korvat ei oo nyt tuhoutunut. Niin nää ehkä hoitaa hommansa, mutta siltikään näitä mä en ikinä käyttäisi, jos mä pelaan kavereitten kanssa, koska se kavereitten ääni kuuluu niin helvetin kova. Näkyykö täällä ketään? Eipä näy. Toimesta on kuitenkin täynnä sellaisia luuttipaikkoja. Hidden stasheja ja sellaisia. Tuolta voi löytää ihan arvokastakin tavaraa. Onko ovi auki? On, tuolla on käyty. Toi talo, siellä on myös yleensä arvokasta seppälää. Siellä kannattaa käydä, jos se ovi on kiinni. Koska yleensä porukka ei jostain syystä sulje tuota ovea, kun ne lähtee pois. Itse tykkään sulkea sen, kun lähden sieltä ihan vaan siksi, että mä beittaan jotkut muut menemään sinne ihan turhaan. Mut jos spavnaat tähän lähelle, niin ehdottomasti se kannattaa katsoa. Tosin, porukka, ketkä spavnaa tonne, niin ne yleensä pitää myöskin sitä taloa silmällä, ellei jopa tule sinne itsekin. Saattaa johtaa konfliktiin. Svetli Dead End on ihan tuolla. Ei pitkä matka enää. Tässä on nyt lähellä yksi hidden stash, mikä mun olisi helppo katsoa ennen kuin me poistutaan.
Pam pa pa pam pa pa. Okei, hyvä. Mitä? Okei, täällä ei ole käyty. Ihan kuin sen kuuluu jotain, mutta pidetäänpäs nyt vaan sitten korvat höröllä, eikö se? Mm-hmm. Takit. Elintärkeä paikka kattoa. Noni, niin kuin sanoin. Noi on arvokasta tavaraa, etenkin vaipin alussa. Heti, kun mä pääsen level 10 ja mä pääsen flea marketiin, mä pistän noin myyntiin ihan järkyttävällä summalla. Ne menee saman tien. Täältä löytyy. Hyvä, tarvitaan. Joo. Nice. Okei. Joo, myyntiin kaikki. Isä, hei, noita strikeja tarvii kanssa siihen yhteen tupakkatehtävään. Hyvä homma. Me ei löydetty niitä haulikoita, mitä mä halusin, mutta me löydettiin jotakin periaatteessa vähän parempaa. Hell yeah, dude! Mahtava juttu! Kaksitoista minuuttia. Hedu, jee. Yeah. Skävithän ei expaa nyt erityisemmin kannan, niillä on tasot, mutta sillä ei ole oikein väliä. Mun stashi on vähän fucked. Mä yritin ostaa Praporilta eilen 30 kutia, niin se oli ihan umpi kännissä ja luulin, että mä halusin 30 lipasta, niin nyt löytyy sitten AK-lippaita. Mosiini, haulikko, saika. Kattelen, mitä niillä sitten teen. Ripstoppi menee. Mulla on täällä tämmönen osasto, missä mä pidän kamaa, mitä mä en heti myy. Toi Customs Officekin on super tärkeä. Toi oli todella hyvä löytö. Tämäkään ei oo ehkä huono. Sieltä voi löytyä jotain, etenkin niinku alkuvaipissa. Löytyy nails. Hyvä, vitajuise. Nämä itemit on sellaisia, mitä pitkäaikaiset pelaajat saa ns. Joululahjana. Kun vipe tulee, niin sä voit käydä kleimaa sen joululahjan uudestaan. Nipperit. Nää varmaan menee mun myyntillä jää. No haulikko on haulikko, kyllä sitä voi käyttää. Mä inhoon tätä, kun tää, missä tilassa tää stashi tällä hetkellä on. Toi jää tohon. No menee myyntiin. Joo. Nää menee. Näille onneksi mulla on medkeissi täällä. Mä mun kaikki lääkintäkamat pistää tonne. Se on hyvä. Armori. Tosi hyvä sellainen. Pipo. Maski. Helvetin kuulit lasit. Aktiivit. Noin. Morakin lähtee vielä sitten. Siitä. Okei. Joo. Tältä tässä yleensä näyttää, kun vaippi alkaa. Mä joskus pistän Tetriksellä sen kunto. Se oli semmonen peli. Hei. Hitto vie. Sehän onnistui. Tolleen lonkalta vaan heitettiin ja se oli siinä. Toivottavasti tykkäsitte ja mä saatan tehdä tällaisia joskus uudestaan, jos käy samanlainen säkä. Kiitos ja morjes.